joku asfeeli. Joo. Ovilla kirjalla. Joo. Isoäidin vanhempien siellä on missä vai ehkä se on Joo. No se on Kuusessa. Joo. Ei edes poliisi on kesä. Ne on tosi sympaattisia. On. Ja tämä, 29. Joo, se oli ymmärtänyt ottaa sateenvarjon. Anteeksi. Ei mitään. Joo, mies ja sateenvarjo. Tosi. Ne on niin inhimillisiä, kun niillä on Niin ihan on. oikein iloinen. Just ne ilmeikkyys. Miten voi saada? Näin kroonisti kuitenkin tehty ja silti tavoitettu enemmän kuin jos tekisi fotorealismia. Ei, kun tää on emäntä, tää on emäntä. Se on ehtoisa emäntä. Kaunis maailma. Kaunis maailma. Se on semmoinen saunan raikas. Kyllä. Näin ei ole ollenkaan silleen, ei mitään ahdistavaa tai painostavaa. Mikä se oli, mitä me eilen katsottiin, niitä tanssijuttuja, niin Joo. niistä osa oli ihan positiivisia, Niin. sitten jotkut oli vähän pelottomia. Joo, ja mä sanoinkin täällä, että se on, nämä on vähän niin kuin sisaruksia tai veljeksiä nämä kaksi näyttelyä. Joo. Ihmisen kuoret Joo. kirkollisessa opetuspalvelijassa. Ne oli niin kuin pronssivestoksia, pronssia teräs. Ja niistä oli ihminen otettu pois, että oli vain kuoret, niin kuin vaatteet ja saappaat ja tällaiset. Ne oli myöskin niin ilmeikkäitä, että niissä niin kuin pystyi mielellään kuvittelemaan sinne ihmisen sisälle. Mä tykkäsin, mun suosikki oli se vauva siinä, jolla oli niinku se, Joo. josta näki, että se niinku vauvalla on niinku pää ollut Joo. pystyssä. Ja niinku, Joo. et näki, että se on lähes eteenpäin, kun sitten taas siinä lattialla oli Niin se. se makasi, että ei. Ja Kiukutteli joo, siinä. Joo. ja se oli ehkä vielä niinku, se jätti vähän silleen, niinku, että tää onko sille sattunut jotain pahempaa. Ei, se vaan kiukutteli. Se vaan kiukutteli, se oli päättänyt. Okei. Nej, inte det på det viset officiellt, men de kommer att handla med oss. Ja. De verkar ha mycket, de fick ungefär 4 maj. Mehän hyvä kansainvälinen.
teille.